Tervetuloa takaisin tähän Videospacein videojoulukalenteriin. Minä olen Videobukki ja tämä ohjelma tulee teille suoraan täältä Tampereen videotunturilta. Ja kyllä, kyllä, tässä on sama idea tässäkin ohjelmassa, että mulla on tässä pussukassa, mulla on tässä yksi filmi, ja se on joulufilmi, tai ei välttämättä joulufilmi, joku filmi tahansa. Mä luen teille osan tästä takakansitekstistä, ja sitten mä kerron tästä tämän elokuvasta vähän, mitä mä oon ite mieltä. Ja sillä välin, jos sä heti hoksaat sen, mistä mä puhun, paina tykkää. Ja sit kun mä oon paljastanut tämän elokuvan, niin sit sä saat kommentoida tähän videon ruudun alhaalle jotain, mitä sä ikinä haluatkaan kommentoida. Ja jos kommentoit, olet silloin mukana arvonnassa, että voit voittaa tämä postiluhkuisi tämä elokuva sitten. Siinä johdantoa ja nyt sitten aloitetaan jännittävä arvonta tai siis niin kuin kisa sitten, joo. Miksikä ikinä tätä nyt sanotaan? Perskalle sentä! Joo, tässä lukee. New York Five Pointsin kaupungin osa Manhattanilla vuonna 1960. 1860. Yksi maailman vaarallisimmista paikoista. Kukaan ei noudata lakia eikä korruptoitunut poliisilaitos tee elettäkään estääkseen jengien verisiä sotia kaupungin osan herruudesta. Nönnönnö, jota näyttelee Nönnönnö, joutuu jo pienellä todistamaan isänsä jengijohtaja Nönnönnö brutaalin murhan. Surmatyön tekijä on vihollisjengin pelottava johtaja Blö, jota näyttelee blö. No niin, en paljastanut vielä nimiä, koska sitten tämä saattaisi olla liian helppo. Mutta varmaan osa sieltä jo osasi arvata, mistä minä puhun, koska tämä on varsin tunnettu elokuva. Tämä on vuodelta 2002 ja tässä näyttelee kolme aika tunnettua näyttelijä. Tän on ohjannut erittäin tunnettu äijä. Ja täytyy sanoa, että mä kattelin tämän pitkästä aikaa. Näin tämän tuoreeltaan heti elokuvateatterissa. Ja pitkän aikaa on ollut sillä, että en ole nähnyt tätä. Muistaakseni taisin Netflixistä joskus katsella tämän. Mutta anyway, tää, nyt ei tämän ohjaaja mitenkään niin kun mun niin kun lemppareita ole, mutta me puhuttiin hikisissä leffanörteissä melkein vuosi sitten. Viime tammikuussa puhuttiin niin tämän ohjaajan elokuvista sit enemmänkin. Ja tämä oli yksi itse asiassa semmoinen, mistä me oltaisiin ehkä voitu puhua, mutta sitten niitä jaksoja ihan tarpeeksi, niin jätettiin tämän väliin sitten. Mutta kyllä tämä periaatteessa olisi hänen näihin rikoselokuva-juttuunsa kyllä ehkä kuulunutkin. Eli tässä elokuvassa näyttelee toi Leonardo DiCaprio näyttelee sellaista jäbää, joka tulee sitten vanhoille kotikonnuille. Ja sitten siellä on Daniel Day-Lewisin esittämä kusipää, kusimuna, Billy Man, Bill the Butcher Cutter. Ja sitten vähän romantiikkaa tähän tuo sitten Cameron Diaz sitten jo. Ja tää on vähän niinku tämmönen, tämä vähän niinku, miksi sä sanotaan, tosi kliseinen, siis aika ennaltaan tunnettu tarina, siis sitä, että joku niinku tiiäksä, hakeutuu jonkun mahtavan miehen lähipiiriin, sitten tarkoituksena on pettää tämä ja sitten lopulta se pettää vähän saman tyyliin kuin mitä Bond ja Sanchez tuossa License to Killissä ja tämmöinen, että tämä on nähty tämä tarina. Ja no siis toteutus tässä on aika ensiluokkainen, koska niin kun, siis tämähän on kuvattu muistaakseni Cinecittan studioilla ja sitä varten ne rakensi helvetin isot lavasteet. Jos en nyt ihan väärin muista, niin ne oli elokuvahistorian isoimmat lavasteet, mitä on ikinä rakennettu. Siis tää vanha niin kuin Hell's Kitchen, vai mikä tää oli tää? No se kaupungin osa sitten 1800-luvulla. Niin siinä on semmoinen iso tori ja muutamia katuja on siinä sitten. Mutta itse asiassa, kun katselin sitä tarkemmin, niin siis tosi monet kohtaukset sijoittuu niin kuin ihan siihen keskustan ympärille. Koska niin kun, siis se on, vaikka se on iso paikka, niin siltä huolimatta niin siinä ei ole kauheasti ollut kuitenkaan muita lokaatioita, kun ollaan ulkona. Ne en ole ollut varaa käyttää. Tai siis ei vaan ole yksinkertaisesti ollut, että äkkiä toi tulee täyteen toi tämmönen niin kun, tai äkkiä tulee käytettyä, vaikka se olisi kuinka iso lavaste siitä. Ja täytyy sanoa kyllä puvustus ja kaikki, siis tosi autenttisen näköistä, että tää toimii teknisesti kyllä helkkari hyvin. Mutta siis kyllä tämä ihan ok. Tarina nyt on vähän niin kuin siis ennalta arvattava ja tällainen. Mutta siis kaikki kuitenkin, Leo, Daniel Day-Lewis erityisesti ja Cameron Diaz, toimii siis niin kuin tosi hyvin tässä. Ja tässä on kuitenkin niin kuin semmoinen hyvä meininki koko ajan. Ja
sekin ehkä niin kuin kuvaavaa on se, että elokuvahan kestää 160 minuuttia. Missään vaiheessa, itse asiassa on enemmänkin, melkein 3 tuntia, niin missään vaiheessa mulla ei tullut sillä, että okei, tää on vähän pitkäveteinen tällä. Että kyllä tän jaksaa hyvin katsella. Ei tää mitään uutta ehkä pöytään tuo, mutta niin kuin ihan viihdyttävä OK-pätkä. Mutta mun mielestä tämä ohjaaja Martin Scorsesen parhaimpiin tuotantoihin ei millään kyllä mahdu. Että siis tämmönen niin kuin ihan ok, kolmen tähden elokuva tää on kyseessä, tämä elokuva sitten kyllä. Ja siis, no, myös Liam Neeson näyttelee tässä alussa, ja sitten se alkaa tässä isolla tappelukohtauksella, tässä on muutamia jengitappelukohtauksia. Jotenkin mua vähän ärsytti se, että se tapa, millä se on leikattu. Siis tää on tehty niin kuin, tiedätkö, onko tämä nyt 2 vuotta sitten Gladiatorin jälkeen tullut sitten, niin siis editoitu siis sillä tavalla, niin käytetty semmoisia, niin miskä se sanotaan, semmoisia niin strobo-hidastuksia tällä, niin kuin editoitu sillä, että niin kuin kaikki niin kuin tämmöiset veriset kohtaukset menee tosi nopeasti ohi. Ja muistaakin, jos en nyt ihan väärin muista, niin tämä Scorsesen hovileikkaaja sitten, niin Thelma Schulmaker, niin sanoi sitten, että joo, me ollaan keksitty helvetin hyvä uusi tapa niin kuin kuvata tämmöisiä jengitappeluita, koska niin kuin, jos me ei oltaisi käytetty tätä, olisi ollut tosi too much. Niin kuin. Ja selvästi siellä on kyllä verisiä kohtauksia. Että niin kuin, ja siis se ilmeisesti uusi tapa sitten on niin kuin se, että niin kuin, aina kun jotain niin kuin alkaa tapahtua, jotain vähänkin alkaa vertaroiskua, niin heti leikataan johonkin muualle sitten. Se, että joo, tämä on paljon niin kuin järkyttävämpää sitten, kun se jätetään katsoja mielikuvituksen varaan. No, mä oon nyt vähän eri mieltä, sori. Siis, mä tiedän, että te olette Thelma ja Scorsese on ehkä vähän parempia elokuvatekijöitä kuin minä, mutta kuitenkin mä tykkään katsella niinku näitä hyviä verisiä efektejä kyllä, että siinä mielessä vähän ehkä pettymys tämä elokuva kyllä. Ja sitten kummallisia musiikkivalintoja tässä kanssa, että vähän sellainen modernia musiikkia. En välttämättä huonoja musiikkia, mutta niinku vähän outoja kyllä. Näin. Ja täytyy sanoa, viimeinen 30 minuuttia, niin mun mielestä siinä sitten Scorsese muisti, että ai niin joo, mä oon Martin Scorsese, niin pistää hirveän määrä niinku visuaalista kuvakerronta energiaa tähän niinku viimeisen 30 minuutin aikaa, kun siellä tulee se, niin kuin se mellakka siellä, niin kuin siellä Manhattanin siellä, niin siinä oli hyvää meininkiä, että kumpa tässä olisi ollut vähän samaa niin kuin potkua tässä tarinassa niin kuin koko tämän niin kuin pituuden ajan, niin kuin Casinossa, niin kuin Goodfellasissa, niin kuin Scorsese näissä niin kuin ihan mestariteoksissa, niin sitten olisi varmasti ehkä vähän eri ääni kellossa, mutta tällaisenään ihan ok, ihan katsottava, kyllä se nyt kerran katsoo ja ehkä useammankin kerran. Eli siellä nyt varmasti useimmat teistä on jo arvannut, mistä mä puhun, mutta siis meikäläinen puhuu Gangs of New York, vai pitäisikö sanoa Gangbangs of New York. Joo, tässä mulla on tämmönen siisti, slipari, kansinen, suomalainen DVD-versio, 2 levyä tämä sisältää. Tämä, ja tää oli hauskasti tää leffa on sillä jaettu, niin kun tiedätkö, 2 eri osaan sitten, että eiköhän tää nyt olisi mahtunut ihan niinku tavallisekin levyllä, mutta en mä tiedä. Se on välillä semmoista kyllä. Jep, hyvä paketti, ihan ok filmi, ja jos sä haluat tämän, niin pistää ihmeessä jotain kommenttia siihen alapuolelle. Kyllä te alatte nyt jo 7. jaksossa sitten tietämään, että mikä on tämä homman nimi sitten tässä Videospacein joulukalenterissa. Nyt saatana pukki lähtee kyllä saatana pukille ihan varmasti saatana vetää crack-kokainia, perkele sentään, alkaa vähän vituttaa saatana, kun niin pitkä elokuva ei saanut kunnolla vetää crackia saatana, mutta nyt on kyllä saatana lähdössä sinne sitten, mutta kiitoksia, palataan huomenna asiaan ja sitten niin muistakaa olla todella kiltisti tai tuhmasti, ei sillä ole väliä, palataan, moro huomiseen, moi!